it's just a vision. Gotta keep myself together. Gotta get on top of vision. Let me kill it on my summer. So I'm not even efficient. Put an onus on my Hancock's ambition. Yeah. No niin, tervepä terve, meikäläisen nimi on Jonttuluks ja tervetuloa uuteen videopariin. Tämä video on Jonttuluksin megasynttäri meivoloiputki 9/10. Mä rupeenkin tästä pakkaamaan pikkuhiljaa. En mä kerinytkään tekemään TikTok-liveä. Mä pahoin pelkään, että meikäläinen myöhästyy aikataulustaan. Se tunne kuin äiti. Että rupeaa pakkaamaan pikkuhiljaa. Se on merkki lähöstä. Joo. No, ei voi mitään. Mä päätin, että mä menen ehkä huomenna kauppaan, jos lumisade tänä loppuu, niin mä menen joo, tänään tai huomenna sitten. Te saatte nyt vähän pakkausjaksoa. Joo. Tänään olin kuunnellut noin musiikin levyt, minne mutsi antoi synttärilahjaksi. Niin? Onneksi ei sammunut. Laitetaan sitä päähän valmiiksi. Näin on. Ei perivideokaan ehtinyt lataamaan. No, ei voi mitään. Jos on hirveät netti, niin sitten on hirveät netti. No, irtoa nyt saakutti. Tuossa on.
Ottakas pikku hetki. Mä palaan aivan kohta. Jatkuu. Jeesus, onko paljon perejä? Puolet on keskieräisiä, puolet taisi ei. Tänään pitää kuunnella Merkan kaksi kappale levyjä. Tänä illalla synttäreiden kunniaksi. Ai. Mutta joo, tämä video alkaa olemaan tässä se on moro. Tilatkaa, please!